No muutenkin mä oon kokeillut asioita. Mä oon 14 vuotta tehnyt stand-upia, mä oon elättänyt itteni 10 vuotta tekemällä tätä. Mä en ole tehnyt siis mitään muuta duunia, mutta nyt mä oon kokeillut toista työtä. Mä oon itse asiassa, mä oon ollut kahtena talvena nyt tammikuussa, mä oon ollut Lapissa safarioppaana ulkomaalaisille turisteille, moottorikelkkaoppaana. Ja täytyy sanoa, että tämä ei näköjään tee teihin minkäännäköistä vaikutusta. No, torniolaisiin kyllä, mä ymmärrän sen. Se ei mitään, siis ei tarvitse tehdäkään vaikutusta, koska mulla ei ole siihen hommaan mitään osaamista, ei mitään kokemusta, ja suurimman osan päivistä oli rapulassa töissä. Niin voin sanoa, että minä olen vienyt Suomi-kuvaa maailmalle. Ei kyllä naurattanut sitä belgialaista perhettä, joka kaivoi mun kelkkaa hangesta tammikuussa. Mut kun mä päädyin sinne sen takia, että mun kaverilla on safarifirma Rovaniemellä, mun hyvällä ystävällä, ja sit se vaan sanoi, että no tuu kokeilemaan, kyllä sä pärjäät. Ja mä menin sinne, ja se oli siistiä hommaa. Ja täytyy sanoa, minkä mä tajusin siinä hommaa tehdessä. Mitä te ette edes tiedä, vaikka te olette suomalaisia, on se, että kuinka upea Suomen luonto on. Teillä ei ole siitä minkäännäköistä käsitystä. Jos te ette ole ikinä ollut Suomen luonnosta tehnyt duunia ulkomaalaisten turistien kanssa, jotka tulee jostain Espanjasta tai Chiilestä tai Intiasta, ja ne ei ole edes nähnyt lunta. Ja täytyy sanoa, että se avaa silmiä, kun näkee, kun ne käyttäytyy siellä. Koska se siis niin kuin kuinka upea Suomen luonto on, kun sä koko ajan vaan kuuntelet niitä turisteja silleen, oh Mr. Safari Guide, this wilderness is so beautiful, there's nothing here. I can't hear anything, I can't see anything, Mr. Safari Guide, can you see the same thing, there's nothing here, I can't see anything, I can't hear anything, this is so beautiful, there's wilderness, there's nothing here. Ja tässä kohtaa itse joutuu puuttuu peliä ja sanoo, että jumalauta, sä seisit Rovaniemen keskustan jalkakäytävällä.